Suksi minun jalassani ja sauva minun kädessäni, joiden avulla olen taistellut Norjan ja Ruotsin hiihtomaajoukkueita vastaan. Aion nyt mennä ja löytää tuon maajoukkueen menetetyn menestyksen avaimen. Tuosta sisään ja siitä ulos. Siitä mun matkain pitää. Anneli Jäätteenmäki, Suomen maan pääministeri. Hän paljasti Lipposen, hän on kaksikorvainen. Ei pyytänyt, vaan tuli yllätyksenä. Niin kaikki maksimme töihin, kun Mahdinen Irakista ilmoittaa. No paita lähti, kun ammuin käsi asella mä seinäpäin. Ja kärähdin amfetamiinista ja ajoin Jumalassa avoautolla. Karvaasi olet minä suulla ja uskollinen kansanmies. Ja vaikka olen langennut kuukauties hemo Hessiin, joka mut mainen vie, niin tahdon mä suolle uudestaan. Niin tahdon mä suolle uudestaan. Testamentti saa vastata edestämme, mihin me olemme erehtyneet. Siihen on meidän opetettu, että käytellään hevohessa. Ja pollistun ja myönnän tappioin. Pollistun ja myönnän tappioin. Kuules Kyrö! Kävin Shellillä, Alatikkurilassa, Uudellamaalla. Löysin, tuhosin, Vantaanjokeen heitin. Kaikki pienet, keskisuuret ja sitä pienemmät lääkärilautat. Mutta sitä yhtä, sitä Suomen viestimaajoukkojen menestyksen avainta, sitä en kyennyt löytämään, enkä näin ollen Kyrö, luoksesi tuomaan. Kun sä kuitenkin olet ollut niin rohkea ja etsiskellyt kultaista lääkärilaukkua, niin haluan minä palkita sinun nyt kullalla ja hopealla sekä myös hemohespiikillä suoneesi. Hemohes sinun suoneesi, toinen suksi sinun allesi. Kääryn suuri surkia, kun särki Suomen maan, niin alas täytyi astua jo Kyrön palliltaan. Mut rakkaudest vetäjä antoi meille Kyröntään, josta on pitkä ry käynyt koko kansalle. Jopa joutui maali aamu Jäätteenmäelle, josta ompi ilo saatu koko viikoksi. Vaan rakkaudest Manninen lähetti tuon paperin, joka tuli Annelille yllätyksen. No Iltalehti poliisille ilmoitteli juur, et Uudeltamaalta löytyi nyt on lääkärlaukku suur. Vaan rakkaudest hemohes antoi kultamitalit, joista ompi käry käynyt koko kansalle. Toni Halme, Viikinki ja gladiaattori. Sai säänimöörin valtaisan tuo Terminaattori. Ei tullut presidenttiä, mut Näin hän kovin uhkaili. Mut valaistui ja sitten pääsi sairaseläkkeen. Ken menneitä nyt muistelee, niin sauvan silmän saa. Eikä kään hemo radalla 8. Vaan entäs Vesa Keskinen, tuo instailija melkoinen. Hän on sentään aihe aina ajankohtainen. Hän on sentään aihe aina ajankohtainen. Emme me millään viekkaurella, saatika vääryydellä
tulleet teidän uuden vuoden juhlaan ja pilaamaan. Mutta sen verran haluaisimme pyytää. Me sentään olemme vain tällainen joukko kärähtäneitä urheilijoita, epäonnistuneita poliitikkoja. Jos vähän sais hemohessia suoneen edes yhden faksin pätkän. Ja perseeseen exit only tatuoinnin. Kiitos olkoon, hemohessinne edestä. Teidän faksinne pitäis tuleman julkimedian edessä. Lääkärilaukkunne ja teidän faksinne sekä amfetamiininne. Ja me toivotan onnellista ja uutta vuotta. Ja me toivotan onnellista ja uutta vuotta. Saanko tulla enkoria laulamaan? Joo! Saa tulla! Ja Paavo M. Petäjä se korosti, että kyseessä on vasta epäily. Ja se laukku oli Lahden yli Kyrön lähetetty, ja se runsaasti evokas harmonia hevoesta, jolla menestyi kaikki karpaasit, karpaasit.